Minä olen Rainer Mahlamäki, olen arkkitehti, Oulun yliopiston arkkitehtuurin professori ja työskennellyt arkkitehtuurin parissa itsenäisenä yrittäjänä 25 vuotta. Nuksio on kohaa hyvin mielenkiintoinen rakennus. Se on meidän, voi sanoa, tuoreinta tuotantoa. Sinne nousee muodoiltaan, sisällöltään ja myös suunnittelultaan hyvin suorastaan ainutlaatuinen rakennus. Sinne nousee rakennus, joka on, ja josta on sanottu, että se on ovi Suomen luontoon. Eli rakennuksen tehtävä on avata suomalaisille, kansainvälisille matkailijoille, luonnosta kiinnostuneille näkökulma, mikä suomalainen luonto on ja millä tavalla se voidaan tavoittaa. Se on eräänlainen porttirakennus Suomen luontoon ja voi sanoa myös näin, että Suomen luontokeskusten eräänlainen emorakennus. Niin Nuksiokeskuksen kohdalla on hyvä oikeastaan aloittaa siitä, että se on näyttelyrakennus ja näyttelyrakennuksilla on aivan minun mielestäni niin kuin uudenlainen rooli nykyyhteiskunnassa kansainvälisesti, koska näyttelyrakennukset ovat eräänlainen tämmöinen uusi rakennustyyppi, joka kuvastaa tätä meidän elämän menoa, että jos menneisyydessä arkkitehtuurin historiaa katsotaan, niin kirkot ovat näytelleet siellä hyvin tärkeää roolia, mutta tällä päivänä tuntuu, että museonäyttelyrakennukset ovat tavallaan vieneet tämän tehtävän. Ja näyttelyrakennusmuseo, se ei ole pelkkä suoja näyttelylle, että se rakennuksen jo sinällään täytyisi viestiä olemustaan ja kertoa omalla olemuksellaan jotakin sen rakennuksen sisällöstä. Ja kuvista voidaan nähdä, että sen muodot ovat tämmöiset pehmeät ja se on tämmöinen, jotkut tilaajan edustajat ovat, kun näitä suunnitelmia ovat tarkastelleet, ovat sanoneet, että sehän on kuin linnun pesä tai sitä on löydetty monia niin kuin luonnossa olevia muotoja. Museokeskuksen tarjontaan kuuluu päänäyttelyt, vaihtuvanäyttelyt. Sinne kuuluu hyvin toimiva monitoimisali, jota voidaan käyttää auditoriotarkoituksiin, puhetarkoituksiin, musiikin tarkoituksiin, näyttelytilana. Monipuoliset ravintolapalvelut, että sillä tavalla se konseptina on tämmöinen nykyajan. Mä puhuisin kulttuurirakennuksesta, jossa näyttelyt ja näyttelytoiminta muodostaa sen talon rungon. Rakennus on valmistettu puusta ja eikä sitä voisi kuvitella muusta rakennettavan, kun puhutaan Suomen luontokeskuksesta tai ovesta Suomen luontoon, että puu on tietenkin tässä jo senkin lähtökohdan takia luonnollinen materiaali, mutta totta kai täällä halutaan myös kiinnittää yleisesti huomiota puurakentamiseen ja puun käyttöön rakentamisessa. Puurakennus on yksinkertaisesti, sitä on päällimmäisenä sanottava ja muistutettava sen hiilijalanjälkiasia. Eli periaatteessa mitä enemmän me rakennamme puusta, sitä paremmin ja enemmän me säilytämme ja säästämme meidän ilmastoa ja meidän luontoa. Sillä tavalla tämä on ollut todella mielenkiintoinen ja niin kuin musta tuntui tärkeä hanke myöskin, että näihin energia- ja kestävän kehityksen tavoitteisiin on todella haettu vastauksia ja sillä tavalla, että se ei ole irrallinen osa sitä arkkitehtuurista, vaan tämä rakennuksen arkkitehtuurin kieli ja tekniikka sopivat yhteen. Toivottavasti tämä yhä enemmän houkuttelee väkeä luontoharrastuksen pariin ja tuo sinne paitsi niin kuin retkeilijöitä, niin tuo myöskin sitten muutoin luonnosta ja sanotaanko minä laajentaisin sen niin, että luonnon kulttuurista kiinnostuneita ihmisiä katsomaan, mitä talo tarjoaa.